Terve taas kaikki, täällä on Sami. Ja nyt on vähän semmoista asiaa, että te voisitte laittaa, tai mä teen nyt, se on semmonen asia, että mä teen yhtenä viikkona yhden videon aina. Ja voitte sitten laittaa kaikkia tietokonepelejä, mitä mä voisin pelata. Ja sitten semmonen homma, että laittakaa mulle semmosia haastevideoita. Ja sitten, mutta ei semmosia meikkausjuttuja. Koska niistä mä en pidä sitten yhtään. Ja sitten semmosia tietokonepelejä laittakaa tonne kommentteihin. Että mitä me tai minä voisin pelata. Noin, ja sitten täällä on kyllä tosi huonot nämä katuvalot, kun täällä ei edes näy. Sori tuosta. Niin pitää vähän kulkea näitä katuvalojen lähellä. Tää näkkees jotain. Kun täällä on tämmöset. No ei edes näy kunnolla. Ja tuo sisä, voi peli. Okei. Mä voin laittakaa tuonne kommentteihin, että mitä semmosia pelejä on olemassa, että mitkä ei maksa, vaan ne tulee ilmaiseksi. Laittakaa tuonne kommentteihin semmosia. Joo. Hei, mut se oli Sami täällä. Morjes.